Vaikka Suonenjoen keskustasta starttasi 3 erikoiskokeen rallikilpailu, johon otti osaa noin 150 kilpailijaparia, ei tuosta tapahtumasta edes Suonenjoen kokoisessa paikassa syntynyt minkäänlaista mediatapahtumaa, vaikka kilpailun lähtökin oli viety aivan Suonenjoen keskustaan tuntumaan. Huttusen Teboilin pihasta lähdettiin sitten reitille. Ja 150 kilpailijaparia lähti ensimmäisen vetämään sitten numerolla 1 matkaan lähtevä Mikko Dahlman Marko Turusen kanssa, ja heillä on tuttu N-ryhmäläinen Mitsubishi Lancer autona. Aivan teollisuusalueen ympäristössä ajettiin ensimmäinen erikoiskoe ralli sprintistä tuttu erikoiskoe, jonnekka Mikko Dahlman Marko Turusen kanssa ajaa tämän isomman N-ryhmän luokkapohjan. Jouni Kosonen Harri Könösen kanssa on liikkeellä sitten seuraavalla Mitsulla myöskin N-ryhmän puolella, mutta hieman raskaampi kori vaatii sitten hieman enemmän sekuntia tällä erikoiskokeella kuin Dahlmanin Mikko. Harri Könönen puolestaan on matkassa Jari Niirasen kanssa rajusti puhuvalla Subaru Legacylla, jota ei tahdottu saada läpi katsastuksesta millään. Ääniä piti käydä mittauttamassa moneen kertaan, mutta sitten kun vauhtiin päästiin, niin täällä ykköserikoiskokeella sprinttimestari Harri Könönen ajoikin sitten yleiskilpailun pohja-ajan tälle erikoiskokeelle. Aluemestaruuksia yleisessä luokassa johtava Matti Santti yhdessä Heikki Santin kanssa oli liikkeellä vuokra-autolla ja ajoi toiseksi nopeimman ajan tälle erikoiskokeelle, mutta jäi 3 sekuntia Könösen pohjista. Sitten on vuorossa Jari Kainulainen Hannu Niskasen kanssa isommalla Kalantilla, myöskin A-ryhmän puolella. Matti Santti ajoi myöskin tuolla Juha Miettisen Mitsulla A-ryhmän puolella. Ja tässä tulee sitten Suonenjoen oma poika Hannu Korhonen Timo Piiroisen kanssa. He ajavat tasa-ajan Matti Santin kanssa tälle erikoiskokkeelle ja ajavat myöskin tuolla A-ryhmän puolella. Ja siellä ajaa myöskin Ari-Pekka Makkonen Timo Pitkosen kanssa ja tällä parilla myöskin hieman huolia autonsa äänitason kanssa. Jostain kumman syystä täällä otettiin jälleen auton äänipuoli sitten mittatikuksi ja tuo aiheutti sitten monille pientä pään vaivaa ennen kilpailua. Tämä nauhaversio on tarkoitettu kuitenkin mukana olleille noin 60 Veynneri-parille, joista ensimmäisenä starttasivat matkaan Leppävirta Racing-tiimiä edustavat Harri Korhonen ja Jouni Häiväläinen Oppe Laskonala ajan luokassa 16. Samassa luokassa etuveittoisella Golfilla, joka on N-ryhmän vireinen, ovat matkassa Tomi Nieminen sekä Tobias Riipinen. Seitsemän yli 9 mallisella Ladalla tulevat sitten vielä tässä luokassa 16 Mika Taljavaara sekä Mika Nyyman. Sitten mennään täällä B-junioreissa F-ryhmän puolelle ja siellä luokassa 17 eli alle 1600 kuutioisissa on sitten aluemestaruussarjaa johtava Mika Vatanen tulossa Janne Voutilaisen kanssa. Ja ajavat tällä erikoiskokkeella kolmanneksi nopeimman ajan 2 sekuntia EK-pohjista täällä B-junioreiden puolella, siis pienemmän luokan autolla. Tomi Karvonen Paavo Karvosen kanssa tulee sitten perässä toita Starretilla. Sitten ovat vuorossa Ari Ollikainen sekä Marko Väisänen. Joensuulaispari on vuorossa seuraavana, kun sieltä tulevat Juha-Pekka Pulkkinen sekä Esa Hautajoki. Heidän peränsä Joensuun kupeesta tulevat Tuupovaaran moottorikerhoa edustaen ja Neste Heinänvaaran ilmoittamalla varrella Jarkko Laine sekä Jari Eronen, mutta valitettavasti meillä akku hyytyy juuri tässä kohtaa kamerasta ja olisi ilmeisesti pitänyt ostaa sitten tuolta Heinävaaran Nesteeltä Neste-akku, niin olisi tuokin kuvaus saatu sitten kokonaan suoritettua. No nyt on uudet akut sitten pelissä, kun vuorossa on Marko Muhonen ja Harri Nyrönen. Ja he tulevat tällä Lada VFTS-länsä yleiskilpailun pohja-aikaan tällä avauserikoiskokeilla. Loistava saavutus Ladalla. Jouko Rusila, Ritva Rusila on seuraava pari Fiat 127 Sportilla. Ja sitten Sampi Mavangerilla ovat vuorossa Timo Torro sekä Marko Kiiveri. Kari Höylä, Juha Karhunen ovat vuorossa Toyota Starretilla.
Paikallista melkein järjestävää seuraa puolestaan edustavat Seppo Pulkkinen ja Ari Savinainen, jotka tulevat tässä VV-golfilla. Tätä 10-numerolla tulevat sitten seurakaverit Petri Koponen sekä Janne Kauppinen tonni 300 eskortilla. Ja sieltä aloitetaan sitten tonni 16 eskorttia Jussi Murasen sekä Marko Arpiaisen toimesta. Ja seuraavaksi ovat vuorossa Kari Hartikainen ja Marko Vartiainen, ja he ajavatkin täällä avauserikoiskokeella kolmanneksi nopeimman ajan 2 sekuntia EK-pohjista. Ja 113 numerolla ovat vuorossa jälleen paikallisia värejä edustavat Leo Alhonen sekä Ari Tepponen. Ja seuraavana Corolla GT:llä tulevat täällä F-ryhmän puolella Harri Lehtonen sekä Pasi Ahola. Sitten VV-golfilla Pieksämäeltä Tommi Järvisalo ja Kimmo Järvisalo. Tämän parin matka katkeaa kuitenkin erikoiskokkeen 2 maalipäässä ulosajon seurauksiin. Ja täältä tulevat sitten heidän toverinsa Arto Sokoli sekä Kimmo Kokkonen. Janne Väärässen ja Seppo Väärässen matka katkeaa erikoiskokkeella 3, eli viimeisellä erikoiskokkeella koneen poksahdettua tonni 6 eskortista. Sitten ovat vuorossa Laukaan moottorimiehiä edustavat Vesa Patja sekä Olli Kankkunen, ja tämä pari ajaa täällä avauserikoiskokkeella erikoiskokeen toiseksi nopeimman ajan vain sekunnin päähän pohjista. Saarijärven UA:ta edustavat Sami Tuominen sekä Petri Paloho ovat vuorossa tonni 6 eskortilla. Ja sitten jälleen Laukaan moottorimiehiä, kun vuorossa ovat Jari Vauhkonen sekä Janne Häkkinen. Ja sitten ne tulevat Jani Mäkelä sekä Hannu Vartiainen. Markus Oksasen sekä Ismo Pietiläisen matka katkeaa tällä kertaa teknisiin vikoihin viimeisellä erikoiskokeella. Ja Oulusta saakka on kiikuttanut sitten erikoisen laitteen tähän luokkaan, nimittäin tuonne Kuhtasen Ford Fiestan on rakentanut Juha Pasanen Ari Hahdon kanssa. Ja sitten samassa luokassa toisenlaisella Fordilla, eli Ford Escortilla, Jari Partanen, Timo Vartiainen. Ja sitten ovat vuorossa Teemu Kyyrä, Jyrki Moilanen. Ja heidän peränsä tulevat Mika Järvelä ja Timo Järvelä. Sitten ovat vuorossa viimeisenä tässä pienemmässä F-ryhmän luokassa matkaa lähteneet Santtu Multanen sekä Mika Menlös. Ja näin mennään sitten luokkaan 18, eli 2-litraisiin laitteisiin, ja sieltä ensimmäisenä tulevat Pekka sekä Harri Nupponen. Ja seuraavaksi kaasuttelevat Markku Väisänen sekä Antti Väisänen. Ja kuuluisia autourheilusuvun jäseniä on vuorossa seuraavassa autossa, nimittäin Olli Kankkunen on puikoissa ja kartturina on Mikko Tujamola. Tämä pari ajaakin täällä ensimmäisellä erikoiskokkeella toiseksi nopeimman ajan sekunnin päähän pohjista, mutta raju kaato kovan yrityksen seurauksena erikoiskokeen 2 maalipäässä tyssää menon tällä kertaa.
Tässä sen sijaan tulevat Riku Turunen sekä Vesa Leinonen, jotka avauserikoiskokia pistävät pohjaajan pöytään. Marko Vartiainen ja Matti Pitkäsen kanssa tulee perässä, mutta ei aivan yllä tuon parin vauhtiin. Sen sijaan 133 numeroa matkaa lähtenyt Janne Rutanen Jouni Vuoren kanssa yltää tasa-aikaan Riku Turusen kanssa, ja niinpä kova kamppailu on edessä sitten loppuerikoiskokeen. Huimia tilanteita nähtiin Janne Rutasen esittämänä sitten viimeisellä erikoiskokeella. Pasi Lampinen Vesa Kekkosen kanssa on liikkeellä sitten ensimmäisellä askoonalla tässä isommassa F-ryhmän luokassa. Ja Pieksämäeltä tulevat Timo Markkanen sekä Karo Karhu kaksitonisella RS:llä. Varkaudessa etuvetoiset kadetit tuntuvat olevan suosiossa, nimittäin Ari ja Harri Karvonen tulevat etuvetoisella kadetilla, ja Varkaudesta päinhän tunnetaan myöskin muita nopeita etuvetokadettikuljettajia. Timo Puustinen Marko Rautiaisen kanssa on liikkeellä sitten tuttuakin tutummalla Escort RS:llä. Toinen joensuulaispari lähtee perään numerolasta 38, nimittäin Samuli Törrönen sekä Jari Parviainen. Jon Hjelman sekä Mika Silvennoinen tulevat seuraavina. Arkukari Racing-tiimiä Raahesta edustavat Arto Aho sekä Seppo Siipola. Ja sitten Hankasalmen miehiä Jari Tiainen ja Jarmo Tiainen. Ja näin on vuorossa sitten toinen Arkkukari Racingin edustaja Tommi Koski, Markku Pohto. Marko Virkkunen Erno Randelinin kanssa kuuluu tässä kilpailussa myöskin nopeiden kuljettajien joukkoon. Iisalmelaisparin ajaa avauserikoiskokeilla tasatut pohjat. Ja näin marjapuuron värisellä RS:llä tulevat sitten Aimo Puolakka sekä Santtu Niskanen. Sitten ovat vuorossa joensuulaispari Jari Hiltunen sekä Veli Laakkonen. Ja 146 numerolla lähtivät matkaan Teijo Pennanen sekä Pasi Jestoi. Sitten ovat vuorossa iisalmelaisvärejä tunnustavat Marko Makkonen sekä Jyri Leinonen, ja he ajavat kolmanneksi nopeimman ajan tälle erikoiskokeelle 2 sekuntia EK-pohjista. Samaan aikaan tämän parin kanssa yltää kotkalaispari Jani Lauronen Antti Posti. Ja Järvi-Suomen urheiluautoita edustavat 12 RS:llä Kari sekä Jarno Luiro. Lääkäriasema Ergon ilmoittamalla askoonalla tulevat seuraavana Mikko-Pekka Rintamo sekä Mika Vierusalo. Viimeisenä kilpailijaparina lähtivät matkaan sitten Tomi, vaan ei vielä Tommi Mäkinen sekä Teppo Lainpelto. Lievestuoreelta, mutta vetävät tuossa edessä asfalttiristeyksessä pitkäksi siiman alle ja hakevat uuden vauhdin. Kaikkiaan tämä hyvinkin lähellä kuntakeskusta sijaitseva erikoiskoe ei houkutellut tällä kertaa yleisöä kovinkaan paljon, niin kuin yleensäkään koko rallin reitillä ei kovin paljon tuota yleisöä jostain syystä näkynyt. Viekö sitten ollut hieman nuukaa tuo tiedottaminen? Jari Pehkonen saapuu ykkösen maaliin antaen vieraille kyytiä muhkealla Audi Quattrolla. Kuinka Jari Pehkonen iso Audi möyryä näillä teillä? Kyllä hyvästi jo. Onko sulla autokartturi kyydissä vai joku vakikartturi? Ensimmäistä kertaa.
Täytyisi päästä toiselta puolta kysyä, mutta kysy sinä, että miltä se kyyti tuntuu. Eikä tarvita muovia persuksen alle. Ei kun menos. Veto akselin kanssa teitä. Ja näin me siirrymme sitten samalla, kun Jari Pehkonen siirtyi huoltoon eikä päässyt sieltä enää jatkoon erikoiskokeen 2 ensimmäiseen kuvauspaikkaamme, jossa sitten muut nolla-autot ovatkin jo valmiina starttaamaan tuolle vajaan 7 kilometrin mittaiselle Mansikkapaikka-nimiselle erikoiskokeelle. Kuvauspaikkaamme täällä erikoiskokeen alkupäässä on reilun kilometrin päässä tästä lähdöstä oleva nyppylän jälkeinen tiukka oikea, joka kuljettajan silmin piti kyllä näyttää tiukkenen valta oikealta, mutta yllättäen pokkaakin rakennusten edestä sitten vasemmalle. Ja niin se monen kuljettajan silmissä varmaan näyttikin tekevän, mutta hyvin olivat pojilla sitten refleksit hallinnassa ja kukaan ei talon seinään sitten osu. V-ynnereissä erot täällä kakkoserikoiskokeella sitten kasvoivat ja jonkin verran ykköserikoiskokeella ajettiin todella paljon tasa-aikoja, joten siellä olisi ehkä jo 10 sekuntin tarkkuus ollut toivottavissa. Yleensäkin kun vain 3 erikoiskoetta on kyseessä, niin liian helposti noita tasa-aikoja tulee. Täällä kakkoserikoiskokeella, jolla pituutta oli siis hieman vajaa 7 kilometriä, B-ynnereiden pohjaajan pisti pöytään Janne Rutanen. 4.27 aika oli peräti 3 sekuntia nopeampi kuin toisiksi nopeammalla Marko Muhosella, joka kiidetti Lada VFTS-sänsä jälleen huimaan vauhtiin tällä erikoiskokeella. Vesa Patja sekä Riku Turunen tasasivat sitten kolmanneksi nopeamman ajan 5 sekuntia voittajalle jääneen. Mika Vatanen jäi 6 sekuntia, Kari Hartikainen 8 sekuntia. Pekka Nupponen, Marko Vartiainen sekä Samuli Törrönen jäivät 11 sekuntia pohjista. 12 sekunnin päähän kaasuttelivat Seppo Pulkkinen sekä Marko Makkonen. Janne Vääränen sekä Arto Aho jäivät 13 sekuntia. Harri Korhonen, Marko Virkkunen ja Jani Laurunen puolestaan jäivät 14 sekuntia EK:n pohjista.
Tomi Mäkisen kannustajajoukot ovat täällä vauhdittamassa sitten miehen menoa, mutta ehkä olisi ollut parempi olla erikoiskokeen 3 lähtöpäässä, missä Mäkinen heitti hetkeksi kaatoaen autonsa ja olla siellä sitten nostotalkoissa, niin tuo matka jatkoisi käynyt ehkä vielä terhakkaammin kuin se nyt kävi. Tässä tullaan sitten tuolle peittävälle nyppylälle, jonka jälkeen tie näyttää kaartuvan oikealle ja sieltä vielä kiristyvän, mutta yllättäen todellakin pokkaa tuosta talon edestä vasemmalle. Mutta niin kuin todettiin, niin kukaan tuossa ei sitten totaalisesti erehtynyt kärkipään tuletteille. Kyllä paljon enemmän oli siinä vaikeuksia kuin Böhnereillä, jotka tahtovat ajautua sisämutkan puolelle riittävän ajoissa ja näin ikään kuin vahingossa saivat oikean ajolinjan sitten seuraavaan vasempaan. Yleisen miehet roikkuivat siellä pitkään vasemmassa reunassa ja odottivat, että mutka kiristyy ja sitten tuo vasuri tulikin hieman silmille. Meillä oli tarkoitus laittaa in-car-kameramme Ari Könösen auton kyytiin, tai itse asiassa sen laitoimmekin, mutta valitettavasti käyttöopastus jäi hieman lyhyeksi ja näin nauhuri ei sitten saatu käyntiin erikoiskokeille. Ja näinpä me saimme sitten yhdeltä mukana olleelta kilpailijalta, kilpailijapari numero 80, Tero Kinnunen, Sami Puostinen, videokuvausta käyttöömme tälle nauhalle. Ja näytämme nyt sitten tämän erikoiskokeen 2 lähestulkoon kokonaisuudessaan, eli kun menemme tuosta äskeisestä kuvauspaikastamme seuraavaan kuvauspaikkaamme, joka on aivan tämän erikoiskokeen maalissa. Thank you.
Thank you.
Melkoinen hässäkkä ja soppa saatiin aikaiseksi täällä erikoiskokeen kaksi maalipäässä, kun kilpailijapari numero 130 Olli Kankkunen Mika Tujamalon kanssa, Mikko Tujamalon kanssa suistui tuossa, niin siinä joku sitten järjestysmiestä hätääntyi niin paljon, että kutsui lähes puoli valtakuntaa paikalle sitten, vaikka kuljettajat itse totesivat, että joutuvat hyvin tässä vartoilemaan. Pätkä ei ole peruttu. Yleisökin ehättiin siinä jo välillä luulemaan, että erikoiskoe on peruttu, kun joku sellaista kerkisi siinä sanomaan ja sitten valtavana laumana takaisin tapahtumapaikalle. Siitä oltiin kyllä tarkkoja, milloin ja mihinkä kameramiehet saavat mennä, mutta sitten mikään muu ei oikein toiminutkaan täällä erikoiskokeen varressa. Ehkäpä kameramiehillä kuitenkin noin 15 vuoden kokemuksen myötä ovat aakkoset hieman paremmin hallinnassa kuin joillain uusilla järjestysmiehillä. Jälleen näitä huippuvaarallisia tilanteita, mitä tänä kesänä on nähty valitettavan usein, eli erikoiskokeen maalissa, kun jotain tapahtuu, niin mitään taakse katsomatta lähdetään ryntäämään auton kimppuun, ja siinä on onnettomuusainekset kyllä sitten olemassa. Tällä kertaa muu yleisö onneksi kerkisi tuosta hommasta sen verran varoittamaan, että alle ei kukaan ehtinyt juoksemaan, tai oikeastaan kuljettaja ehti jarruttaa sen verran, että ei päälle ajanut. Tämänkertaisen kilpailun ratkaisut jätettiin viimeisen erittäin vaativan Myhinpään erikoiskokeen varaan. Täällä Myhinpään versiolla, mikä täällä käytiin, oli pituutta hieman runsas 10 kilometriä. Ja ensimmäinen kuvauspaikkamme tulee sitten noin 1,5 kilometrin pääsi erikoiskokeen lähdöstä. Tiukka ulosheittävä oikea ja heti perään vasen ja sitten mukava pitkä kuvaus vielä sinne perään on kuvausaiheenamme. Ja heti alkupään kuljettajat näyttävät, mitä tuleman pitää.
mutta valitettavasti vain tälle päivälle osui sitten osittainen auringon pimennys ja se vaikutti sitten todella ratkaisevasti peenereiden kuvauksiin tällä kertaa. Ja kun vielä tuo kakkoserikoiskokeen hässäkkätauko lasketaan mukaan, niin aivan viimeisiä peenereiden isomman ryhmän autojen menoa ei sitten saatu kunnolla valoisessa kuvattua. Tässä hyppäämme kuitenkin nyt jälleen in-car-kamera kyytiin ja katsomme tuonne tulevan kuvauspaikkamme, miltä se tulee sinne takaa näyttää ja kuinka se tämän parin yllättää. Näin kattokeikkaan päättyi tämänkertainen in-car-kyyti. Veynereissä Marko Muhonen toi laatokkaa taas sellaisiin vauhtiin, että muut eivät pystyneet siihen vastaamaan. Tosin Riku Turunen jäi vain 1 sekunnin päähän. Janne Rutanen jäi puolestaan 2 sekuntia. Samuli Törhönen 4. Vesa Patja 5. Mika Vatanen, Marko Virkkunen, Marko Makkonen sekä Jani Laurunen jäivät 9 sekuntia Muhosen pohjista. Ja 10 nopeamman sakkiin tällä viimeisellä erikoiskokeella mahtuivat vielä Kari Hartikainen sekä Arto Aho jääden 10 sekuntia EK-pohjista. Työntöä!
Thank you.
Ja näin todellakin valitettavasti sitten nämä viimeiset autot tulevat täällä aivan pilkkopimeydessä. Kameran silmä ei näe edes niinkään hyvin kuin ihmissilmä. Ja tämä on samalla Pöynäreitten viimeinen kuvauspaikka. Meillä täällä erikoiskokeella 3 oli vielä yleiselle luokalle toinenkin kuvauspaikka, mutta se Pöynäreitten osalta meni sitten kokonaisuudessaan pimeälle. Ja Janne Rutanen voitti tämän kilpailun sitten äärimmäisen niukasti hyvästä kaksipyörätaiteilustansa huolimatta. Hän onnistui säilyttämään voittosiansa 1 sekunnin turvin Marko Muhoseen nähden. Yleiskilpailussa 3:nneksi ajoi Riku Turunen 12 RS:llä jääden 4 sekuntia Rutasesta. Vesa Patja jäi Escort Mexicolla luokassa 2:nneksi ja 9 sekuntia yleiskilpailun voittajalle. 5:nneksi yleiskilpailussa ajoi Mika Vatanen ja hän jäi 15 sekuntia voittajalle ollen omassa pienemmässä luokassansa 3. Kari Hartikainen yleiskilpailussa 6, 18 sekuntia voittajan perässä ja luokassansa 4. Marko Virkkunen yleiskilpailun 7, omassa luokassaan 3, 21 sekuntia voittajalle jääneenä. Tasa-aikaan Virkkusen kanssa ajoi Marko Makkonen, mutta ilmeisestikin ykköserikoiskokeen tulos on sitten ratkaissut tilanteen niin, että Marko Makkonen on jätetty 8:nneksi yleiskilpailussa. Ja tuolle kaksikolle vain sekunnin päähän ajoi Arto Aho jääden yleiskilpailussa 9:nneksi. Ja sekunnin pään puolestaan Ahosta ajoi yleiskilpailun 10:nneksi kaustellut Jani Lauronen ja kärjestä hän jäi 23 sekuntia. 10:nsäkin ulkopuolelta mainittakoon vielä oman luokkansa voittajana Harri Korhonen Ooppe Laskoonalla luokassa 16 ja tämän luokan 2:nneksi kaasutteli Tomi Nieminen VV Golfilla. Kakkoserikoiskokeen taukoa lukuun ottamatta kilpailu vietiin mukavassa aikataulussa läpi ja vain 15 autokuntaa joutui keskeyttämään tämänkertaisen kilpailun. Se on melkoisen mukava prosentti 150 lähtiästä, vain 10% keskeyttää. Tiet pysyivätkin loppuun asti koko autoletkalle hyvässä kunnossa ja tiet olivat erittäin vaativia ja vaihtelevia, siitä ratamestareille kyllä täysi 10. All right.